Atte, huomenna pelataan Moskovassa Dynamoa vastaan. Aika komeeta puitteet, miltä se näyttää noin jään tasolta. No joo, on hieno uusi halli, että kiva päästä pelaamaan tämän. Eilisen peli analyysit. 3-1 voittoja takaisin voittokanta ja hyvä suoritus joukkueelta. No joo, pelattiin ihan hyvä peli, että päästiin heti alussa niskan päälle siinä ja pystyttiin, vaikka ei alussa pysty niin paljon maaleja tekemään eikä hirveästi karkuun päästy, niin pystyttiin kumminkin ylivoimien jälkeen pelaa hyvää 5-5 peliä ja saatiin sitten voitto, mikä varmasti ansaitti. Siellä oli pari tappio alla ennen sitä matsia. Millaisia juttuja kävitte läpi ennen peli? No totta kai tiedostettiin sekin, että ei haluta hävitä enää putkella, että totta kai se piti saada poikki ja se varmasti helpottaa meitä nyt. Joukkue ei ole hävinnyt 3 peliä putkeen tällä kaudella, se on varmaan ihan hyvä merkki tavallaan, kun mennään eteenpäin. On ja eikä saakaan hävitä, että se on ihan selvä juttu. Tänään jäällä, millaisia asioita kävitte läpi? Oliko vaan tavallaan vähän tuntumaa ottamista huomiselta? No joo, tuntumaa ja saajan paikat liikkeelle eilisen pelin jälkeen ja siitä sitten nyt energian keruu se, että ollaan huomenna valmiita. Dynamo vastasi tosiaan ja toissa pelissä kohdattiin joukkue ja niukka tappio siinä, vähän epäonnekas loppu siinä mielessä, varmaan revanssi hengellä huomisen. No joo, totta kai, että ne haki ekstra pisteet meiltä pois ja kohdettiin peliä pitkään, niin totta kai halutaan maksaa potut pottuun ja ottaa huomenna voitto. Millainen joukkue toi on pelata vastaan? Ne on työteliäs joukkue, että luistelee kovaa koko ajan ja paineistaa kovasti koko ajan. Ja, sillain semmoinen sitoutunut joukkue kyllä vastassa. Hyvä, kiitti Atte, hyvin piti pokka. Ihan jees.